Hei, mä oon Kirsi Piispanen. Moi, mä oon Sari Pakula. Me ollaan Ratsastajaliiton hyvinvointityöryhmästä ja nyt käydään muutamia sellaisia liikkeitä läpi, mitkä olisi hyvä kaikille ratsastajille ennen ratsastustuntia. Eikös vaan aloiteta? Joo. Ja hyvin tätä hengitystä kulkemaan ja sieltä noita lapatukea vähän sinne kroppaan. Ja lähdetään tekemään, nyt ollaan vähän intiaaneja, lähdetään tekemään tämmöistä liikettä. Voi aluksi vaikka tehdä niin, että tekee vaan ihan pelkillä käsillä. Mietitte ja pistätte rennoksi ja tehdään vaikka tuonne vasemmalle koko ajan aluksi näin. Eli liuutat kyynärpäätä toiseen suuntaan ja sormia toiseen suuntaan. Teet ihan tässä omassa tahdissa. Päästä tänne rennoksi, yritätte pitkään pysyä sieltä. Vielä venytä ja päästä rennoksi. Ja venytä ja päästä rennoksi. Ja vielä venytä kahteen suuntaan kyynärpäästä ja rennoksi. Ja vaihdetaan toistepäin. Toiseen suuntaan. On oikein valtion alhaalla. Katse sinne suoran käden puoleen ja venytä hyvä. Saadaan sen lapatukea sieltä. Ja sitten kun alkaa mennä, niin sitten voit tehdä vielä tämän hetken, että se painosiirron tässä mukaan. Ja sitten rennoksi. Ja vielä venytä tonne. Kerran vielä. Teet oikein venytys sinne. Ja vaihdetaan toinen. Toiselle puolelle. Painosiirto mukana sieltä, että hyvä. Aina sinne koukkukäden puolelle, jos vähän koukkuset jalkaa sinne. Ja pääset rennoksi. Ja vielä oikein venytä kaksisuuntainen liike. Ja rennoksi. Kerran vielä. Tuo venytä. Hyvä. Ja lasket rennoksi. Noin. Mitäs tuntuu? Hartiossa. Joo, ja hartiat alhaalla, ettei vaan jännittää siellä. Sitten voidaan laskea. Hyvä. Ja sitten otetaan pieni haara-asento. Vatsa sisään, että lantio ei ole liian notkolla. Hartiat rentoina. Ja sitten lähdetään nostaa kädet sivukautta ylös. Niin että kämmen pohjat koskettaa toisiinsa. Viedään alas ja sitten takaisin ylös ja kämmen selät koskettaa toisiinsa. Joka kerta kun kädet eri päin tuolla ylös. Ja tässä voi välillä koittaa nostaa vähän korkeammallekin, oikein vedyttää sitten ylös samalla kun nostaa käsiä. Ja välillä sinne vähän reikkoa. Ja muistakaa koko ajan vatsa tiukana. Isän ettei päästetä lantioon mettään eteen. Hyvä. Ja nyt kun hartiat alkaa vähän lämpenee, niin tehdään rintakehän liikkuvuutta ja hartioiden liikkuvuutta vielä vähän lisää. Eli nostetaan kädet suorana eteen. Joo, rennosti tähän vierekkäin. Lähdetään aukaseen toista kättä. Ei ole väliä kummalla kädellä. Toista kättä, toinen jää suorana paikalle ja toinen aukeaa mahdollisimman pitkälle sivukautta. Takapisto, katse voi seurata sinne ja palautetaan käsi takaisin. Ja tästä kun ravistellaan vähän käsiä, jos ne alkaa pikkusen tuntuu jo lämpimiltä, nostetaan sivukautta suoraan sivulle taas. Hyvä asento, pieni haarasento vatsa sisässä, kyynärpäät noin 90 asteen koukussa. Ja lähdetään nostelemaan. Sitten voitaisiin vielä tehdä kyljen venytystä tai tämmöistä aktiivista liikettä. Eli laitetaan toinen jalka takakautta ristiin ja nostetaan toinen käsi yläviistoon. Ja voi vähän kokeilla, että missä kohtaa saa parhaiten tuntumaan venytystä kyljen kohdalla. Tämä venyttää periaatteessa koko kylkilinja. Saatteko tuntua? Joo. Hyvä. Joo. No niin, sitten voitaisiin vähän vielä keskittyä pieni hetki siihen lantion asentoon. Täällä yliherkästi vähän lantio yliojentuu tai selkä menee yliojennukseen, selkä menee vähän notkolle ja silloin loukkakolkistetkin lähtee täällä kiristämään ja vaikuttaa erilaisia asioita, polvi nousee ylös ja tämmöistä jarrutetaan sitä liikettä. Eli on tärkeää saada sellainen asento, että me autetaan myös sitä hevosta siinä liikkeessä ja saataisiin lantio niin sanotusti hyvin alle. Nyt haetaan vähän sellainen, että viedään toinen käsi tähän vatsan päälle, toinen tähän ristiselän kohdalle ja lähdetään siitä hakemaan ihan jo keikuttamaan aluksi, että vähän sitä häntä mietitään, että tapahtuu hengityksen hartioille. Sitä ne keskiasennossa, että ei lähdetä pyöristämään yhtään yläselkään ja päästetään vähän notkolle puolelle sitä taas ja taas sinne alle ja pyrstöä vähän sinne. Sanotaan robotin pyrstöä. Ja haetaan tässä sitä, mikä on sellainen optimaalinen asenne, että on pehmeät polvet. Pysähdytään siihen, rentouta kädet alas. Sulla on paino hyvin jalkaterillä, hyvin kantapäällä. Sulla on katse eteen, ajattelet painavat lavat siellä, ei paineta, mutta mietitään ne sieltä painavaksi. Voit pistää käden vaikka rintalastan päälle ja siinäkin vähän liikkiä vielä viedään rintalastaa tälleen suppuun ja sitten vähän rintaa rohtimille. Ja huomaat, miten selän asento muuttuu mukana, kun vaihdat tätä rintalastan asentoa. Ja yritetään hakea sellainen asento, että huomaat, että jos rintalasta menee liikaa rohtimille, niin silloin täältä selkä menee notkoon. Pehmeät polvet pitää. Nyt yritetään haetaan sellainen asento, että rintalasta olisi mahdollisimman pystyasennossa. Ollaan, että pudotetaan hartiat rennoksi alas sieltä, pehmeät polvet ja näin saadaan hyvin tuki. Kuvitellaan vähän, kun täällä on pieni postilaatikko, sen kerrostalon postilaatikko tuossa alavatsan kohdalla, nivustaipeesta ylöspäin, jolloin saadaan hyvä tuki tuolle lantiolle siinä. Miltäs tuntuu?
hengittääkin saa, olisi tosi hyvä ja jännitetään sitä hengitystä pidetään. Ja siitä, kun ollaan ravistavassa vähän jalkoja, otetaan pieni askel taakse. Pieni askel taakse, vähän polvi koukussa. Ja siitä ajatuksena vähän polvi ajattelee alaspäin, nivustaipeesta tästä, mistä jalka lähtee, kevyesti ajattelee eteenpäin ja vähän jännitä takimaisen jalan vielä pakaraan. Ja sitten ravistava jalka, otetaan toisella askel taakse, pieni askel, polvi alaspäin, vähän polvi koukussa, nivustaidetta vähän eteenpäin, jännitä kevyesti pakaraa siellä ja pidä se rintalasta pystyasennossa. Ja sitten luotu taas vielä ja toista. Ja toinen jalka vielä taakse, kieli pehmeästi polvi, hartiat rentona. Siitä vähän tuon nivustaidetta eteenpäin, takimaisen jalan. Jännitä kevyesti pakaraa, katse. Ja tuot vielä. Ja kerran vielä pumppipuoli. Katse eteen, niskapittä, hartiat rentona. Ja kevyesti ajattele sen lantioliikkeen alakautta eteen. Ja sitten kierrellä. Ja tehdään vielä sen kerran. Ja katse pitkälle eteen. Noin. Ja tuon takaisin keskelle. Hyvä, raistelin vähän jalkoja. Tuntuuko, että sai vähän venytystä lonkan koukista. Eipä siinä ollut sitten setti vähän niille. Joo, tuntuu ainakin hyvältä.